Uusi viikko ja uudet mahdollisuudet. Ei, ei saa sanoa enää ikinä. Ei saa sanoa enää ikinä. Anyway. Tänään on maanantai. Mitä teille kuuluu? Mitä te olette tehnyt tänään? Lähinnä vaan raivonnut. Raivonnut. Hermoromahduksen partaalla. Miksi? No siis tää maanantai on aika raskaita. Ei ole mahdollisuuksia täynnä. Onko se niinku perusmaanantai vai onko se niinku jostain tietystä syystä nyt tää maanantai? No en mä tiedä, musta tuntuu, että mä rupesin, kun mä tulin töistä, mä tein rappusiivoustöitä, tosi kivaa. Ja sit kun mä tein niitä mun mutsinkaan, niin siis tosi kivaa. Oh my Se on god. nyt raivoamista. Niin, no se meni silleen ihan ok, mutta sitten kun mä tulin kotiin, niin sit kun oli hirveä kiire, kun mä halusin nämä kynnet pakosta, jotka sitten Ipe teki mulle. No hienot. Kiitos. Kiitos. Niin, ja no sit me tehtiin näitä niinku aika kauan, silleen, että tuli vähän kiire, ja sit mun piti alkaa meikkaa. Sitten mun tulee aina kiireestä ihan hirveä paniikki. Sitten kun mä rupesin meikkaa, mulla oli vielä puuterit silleen naamassa. Sitten Ipe on silleen, että joo mä tilasin tän taksin nyt. Että se on nyt tossa, mä tälleen, oh my god. Mä rupesin raivoa, mä olisin, että ei kun nyt mä kuristan joko Ipen, tai sit mä räjäytän tän Tai se talon. taksikuski. Siis joku kuolee nyt. Hei, mikä tää taksikuski-juttu oli viikonloppuna? Siis Ai niin! Mä haluan kuulla. Siis no kun me oltiin joskus aamu 5 varmaan vielä jossain puistossa. Ei mulla ole mitään muistikuvaa, että milloin me ollaan lähetty siinä, sieltä. niin sitten me tilastiin taksin. Ja sieltä, femma. Totta kai mä maksan femmaa, mä käyn kilsaa. jos matka on pidempi kuin taksi, otetaan taksi. Nimenomaan. Niin sit mä tilasin sen. Sit se ei tullut ikinä, mä katsoin silleen, että se on siinä. Sitten mä olin silleen, että missä? Haloo! Juu, okei. Okay. Niin näkymätön taksi sitten näköjään. Kiva. No sit siihen tuli joku random taksi. Sitten oli, että otatteko se taksi? Joo. Joo, mä oon se teidän taksi. Sitten mä katsoin sitä rekkaria ja sitten sen rekkaria. Mä olisin, että Et oo. tää nyt niinku vähän väärät kirjaimet kyllä ja sulla. Sitten ei hätää, siis joo, kyllä mä oon teidän Mä taksi. heitän teidät himaan, tiiäks, hyppää kyytiin vaan. Sitten mä olisin, että okei. Kertoo kans meidän ajatuksen kulusta, että me ollaan siis ihan vaan, siis mä ollaan, okei, no jos se heittää meidät himaan, niin hypätään kyytiin. Siis se olisi voinut olla kuka vaan. Se on ollut jammuset, että sulla on karkki vielä kaiken lisäksi. No mutta vielä parempi. Mä olin, että ihan sama mennään nyt tähän taksiin. Sitten mä laitoin sen mun osoitteen siihen, kun se on kilsan matka. Sitten tää taksikuski on silleen, että joo, 10 euroa. Ja siis se sanoi sen silloin, kun me oltiin melkein niinku siis ovella jo. Että se ei niinku sanonut, kun me astuttiin sisälle, vaan me oltiin jo siis menty se matka ja sit se on silleen BTV. Heitä kypä. Mutta olitteko te maksanut sitä aikaisemmasta taksista? Joo. Mutta se ei koskaan ilmestynyt. Mutta peruutitteko te sitten sen? No ei kun se appi näytti, että se on paikalla, mutta sitä autoa ei näkynyt missään, niin sitä ei voinut peruuttaa enää. Siis miten tommonen mahdollista? Joo, mut sit kun se maksoi sen 10 euroa, tai oli silleen, että joo, tää on 10. Mä siis, musta tuli demoni siellä takapenkin. Mä katoin siitä peilistä siitä taksikuskia silleen, Savu vaan sanoks tulee sä mulle, että korvista. mä maksan 15 euroa kilometrin matkasta? Mä vaan rupesin huutaa sieltä, en vittu muuten maksa. Sitten me ruvettiin tinkiä sieltä taustalla. Niin se oli vaan, mä maksan 7 euroa. Mä oon silleen, että 8,5. Tiedätkö jokaisessa huutokaupassa olisi ollut, että me oltiin vaan 8,5 euroa. Ei käynyt, ei ostanut. Ei ota ostanut. tai jätä. Sitten mä lähetin sille 8 euroa ja sitten kun mä tulin siitä ovesta ulos, niin mä paskoin sen oven varmaan niin kovaa, että siis kuului vähän jotain sellaisia kilinääniä. Sen takia se ei varmaan lähtenyt siitä saman tien pois. Niin. Se ei katsoa. Mihin tää teidän alkuperäinen kuski sitten vaan No, jäi? se vaan, siis Se vaan hävisi. Siis Ei ollut ikinä ei missään. sitä ei koskaan tullut. Se varmaan katsellut silleen, että hyvin vittua, mä noin tähän kyytiin. Nää kaksi on kyllä niin juppelissa, että huhuh. Autoista seuraavaan autoon. Regina, mitäs tänään kävi tuossa pari tuntia sitten? No mun auto on tuolla Roijupellon Lidlin pihalla. Ikkuna auki, jos haluatte käydä hakemaan jotain, en mä tiedä. Sieltä löytyy panttipulloja, saattaa tulla semmonen 5 euroa. Siinä ratissa on semmonen tosi hieno karvapäällystö, niin Joo, se senkin voi kannattaa viedä. hakea. Takakontissa taitaa olla peitto kanssa, että jos on tarvetta peitolle, niin sieltä Tulee vaan nappaamaan. Niin. Niin, mutta se ikkuna kumminkin on auki, että sitä ei saa kiinni. Ja siis eihän sitä autoa saa käyntiin, että en mä tiedä mitä Niin se siis sillä ei autolla se vaan teet, niinku mut- seiso siellä silleen, että se ei vaan halunnut ottaa sitä mukaan, vaan siis se ei lähde käyntiin. Siis mä en taju miten. Mä oon aina sille, mä vihaan maanantait ite kans. Mä laitoin mun storyin, että no niin, hyvää maanantaita, uusi viikko, uudet mahikset.
mitä helvettiä. Tuntia sen jälkeen mun auto ei enää käynnisty. Mulla ei ole ikinä tapahtunut tolleen. Mun auto on siis 3 vuotta pelittänyt ihan hyvin. Nyt mä menin siis kauppaan, mä olin kirjaimellisesti 2 minuuttia kaupassa. Sitten mä tuun takaisin, mä vaan... Mitä? Ja sit siinä istui vielä joku mies. Oli ostanut paistopisteeltä jotain ja se istui siinä ja söi. Sit se vaan tuijottaa mua ja alkaa nauraa mua. Mä vaan niin tälleen koitan käynnissä. Sitten mä ajattelin, että ei jumalauta, että mitä mä teen? Meillä olisi podikuvaukset tuossa parin tunnin päästä. Ja vähän muitakin töitä, mitä pitäisi tehdä. Että soittelen kaikille, kuka ei vastaa. Sitten Friidan poikassa vastaa se vaan... No, mä oon nyt töissä, että mä en nyt oikein voi tulla sinne. Että mä hain Friidan töistä ja tuun sitten katsoa, että mikä siinä on. Ja mä olin silleen, että okei, jes, että siinä on varmaan vaan akussa, että Friidan paikassa tulee kaapeleille, jos me saadaan auto käyntiin. No, se ei reagoinut siihen ollenkaan, ei siis mitenkään. Sitten me oltiin vaan silleen, että mikä se oli, joka oli, mä en edes muista, mikä siinä oli. Starttimoottori. Just se. Ja sitten oltiin vaan silleen, että okei, no, mutta se pitäisi saada sitten niinku työntämällä käytiin. Niin voitte varmaan miettiä, että mitä jengi katsoo meitä, kun siellä on yksi bimba blondi siellä ratissa huutaa vaan, että tää ratti ei käänny. Ja sitten siellä tulee vielä joku random mies, joka on silleen, kääntyy. Mä oon nyt silleen, nyt oikeesti. Sulla on koko parkkipaikka seuraa sitä tilannetta ihan silleen, mitä täällä tapahtuu. Sitten siinä on Friidan poikaystävä, mun poikaystävä ja Friida kaikki työntää sitä autoa. Mä ei lähe! Ei muuten lähe! Käännä sitä rattia! Mä ei käänny! Ja sit vielä se, että tuolla autossa on kaikki siis niin silleen, ihan kuin ne olisi niinku, tiedättekö te aarrejahtia? Sun pitää oikeasti niinku löytää kaikki vihjeet, että mistä sä pääset minnekin ja tälleen. Kokohuone. Kun se konehuone on niinku silleen 3 maitopurkin kokoinen, niin... Joo, että sieltä piti lähteä ottaa kaikki osia pois ja ei toiminut, ne kaikki osat sitten vaan takaisin. Ja Heitä vaan sinne, ota siitä. Joo. Nonni, ja taas mennään. 2 down. 8 to go. 7 to go. Pieni kynsiongelma. Anyway, lopputulos tähän siis oli se, että auto ei saatu käyntiin, ei niinku millään, että se pitäisi varmaan hinaa sieltä pois, että se on tällä hetkellä tuo Roihupellon pihalla ja itse asiassa parkkiaikakin loppuu ihan just, että tulee varmaan semmoinen 60 sakko vielä kaiken lisäksi, sitten hinauskulut ja sitten nämä osat ja sitten korjaus, että helvetin hienosti meni tääkin maanantai. Halvemmaksi tulisi tässä vaiheessa vaan ostaa uusi romu. No sit mulla laitettiin, onks kellään autoilainaa tai niinku myydä? No tuli viesti, että ostaa auto. Niin. Sitten mä olin vaan, ei mulla ole mitään, millä mä tuun ostaa se auto. Niin voidaan tehdä etäkaupat. Mä oon vaan, noniin. Etäkaupat, miten se auto sit pääsee mun luokse? No, lähetätkö sen niinku postis vai mikä on? Lähetätkö osina? En mä tiedä. Tosta yksi rengas. Koko ite. Siitä on sulle palapeli ensi maanantaiksi. Joo. Ei mut siis oikeesti. Sen takia mä sanoin tästä jakson alussa Friidalle, että tolle ei enää ikinä saa sanoa, että niinku uusi viikko, uudet mahikset. Mä kerrankin sanoin silleen, mun uusi mahis oli se, että auto meni paskassa, se ei lähde käyntiin enää. Että uusi mahis ostaa uusi auto vissiin. Yeah. Joo, nämä maanantait on kyllä sellaisia, että kyllä tässä pitää alkaa ryyppää. On kumminkin Joo, ajamaan. shit. Kumminkin ajamaan. Tervetuloa Duopodin pariin. Teidän hostina täällä toimii minä, Regina. Ja meitsi Friida. Ja tänään meillä on 2 upeata vierasta täällä, Ines ja Ibe. Haluatteko te nopea esitellä ittenne? Moi, mä oon Ibe. En mä tiedä, mä oon ikoni. Menkää seuraa mun TikTokia. That's all I gotta say. Lyhyt ja ytimekäs. Seuraava. Mä oon Ines. Moi. Tai kun olisi AA kerran. Moi, mun nimi on Ines. Moi, mä oon Ibe ja mulla on alkoholiongelma. En mä tiedä, menkää seuraa mun TikTokia. Mä teen välillä hauskaa kontenttia sinne. Shoutout, menkää seuraa meidän yhteiskäyttäjää @tuhodua. Siis fun fact Ineksen TikTokeista. Mä oon siis nähnyt joskus niinku way back. Mulla ei ollut hajukaan, kuka tää Mimmi on. Mut siis ainakin se missä sun faija tulee sille tomaatilla. Kun siellä se oli se, mulla on lahja sulle. Sit sä oot piirtänyt siihen tomaatille. Mä olin vaan, oh my god, tää mun ihan vitu hauska. Mä itse asiassa varmaan itekin muistan ton videon, mutta en silleen osaa jotenkin yhdistää suhun, mutta... Siis mun kaikki tai siis siitä, mistä lähti silleen, että mulla alkoi tulla seuraajia, oli se mun pankkikortti koiravideo. Ja mä näytin ihan järkyttävältä vielä silloin. Mulla oli semmoinen nistiero vielä silloin. Mä näytin aivan siis hakatulta siinä. Siis sellaiselta juopolta, ettei siis mitään rajaa. Ja sit mä annan siinä videossa sille mun koiralle sen pankkikortin. Sit se ottaa sen niinku sen suuhun. Ja siis siinä ei ollut mitään hauskaa mun mielestä. Mutta sit kaikki katsoi ja oli silleen, No, tää on niin hauskaa. Siinä tuli varmaan joku yli 30 000 tykkäystä. Damn. Mä olin vaan, kaikki näkee mun ruman naaman. Tämä video. Vai vitsi, Kaikista muista, niin tää.
Niin, mitä Friida sanoi, jengi tykkää koirista. Sori Ida, se ei ne tykännyt susta. En tykkää sit Koirat ja koirasta. No pankkikortit. okei, se koira kyllä oli siinä niinku se päätähti, että sinänsä sun ruma naama ei liittynyt mitenkään Niin siihen tot. niinku Niin pointtiin tot. siinä TikTokissa. Niin tot. Paitsi, että jengi kyllä oli kattoo aluksi silleen, vittu tää on. Mutta Ineksen TikTok on niinku oikeesti siis, koska siis mekin niinku siis me ollaan tiedetty toisemme varmaan jo siis 5 vuotta. Niin, Ainakin. Niin. Ja me ollaan oltu kavereita 8 kuukautta. Miten te tutustuitte? TikTok. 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 Siis mä oon ollut Iineksen, milloinkohan, siis no me ollaan oltu niinku snappikavereita siis monta vuotta. Ja mä oon ollut niinku Iineksen Privamaistoris niinku siitä asti, kun mä olen niinku, me ollaan oltu snappikavereita. 2-3. Niin. Mut mä oon kattonut joka kerta, kun mä oon kattonut ton niinku Privamaistorin. Mä oon siis yksin, tiiäks, voitte kuvitella, miltä mä näytän, kun mä oon tiiäks aamulla herännyt ja eka asia, mitä mä näen, on ton naama. Siis mä oon vaan siis huutonauranut yksinäni ja sit joskus joku kaunis päivä Iines laittoi sen storyin jotain sen pidennyksistä. Ja mulla oli silloin pidennykset, niin mä laitoin siihen niinku kuvan, että bro, kato mun pidennyksiä. Ja siitä se sit lähti. Sitten me vaan ruvettiin steppaa joka päivä ja siitä yhtäkkiä tää tuli ottaa mulle kynsiä. Ja se oli eka kerta, kun me ikin nähtiin, kun se tuli ottaa mulle kynsiä ja se jäi 10 minuutin varoitusajalla meille yöksi. Joo. Ja mä asuin silloin vielä porukoilla, että voit kuvitella, kuinka ihana tuntiset se on ollut sit niille. Joo, puolipäin ei oikein tykännyt, kun me pidettiin niin kovaa meteliä. Kai vittu hiljaa siellä! Jengi yrittää nukkua täällä. Ei, kun se oli silleen, että mä yritän lukea kirjaa. Noivat. Teo. Wow, Lue sorry. vaan. Äänikirjat on olemassa. Kuulokkeet korville, mies. Mut meillä oli siis ihan aihe tähän jaksoonkin. Eksät. Se on kyllä semmonen puheenaihe, joka ei ikinä mene vanhaksi. Millaisia deittailijoita te olette ollut? Onko siellä ollut paljon suhteita, vakavempiakin suhteita? Mä sanoisin, että mulla on ollut niinku yksi vakava suhde. Okei. Tai no siis niin, siis silleen niinku yksi vakava suhde, niinku että mulla on ihan seurusteltu. Siitä myöhemmin lisää. On mulki yksi semmonen kunnon suhde. Ja se oli siis... Juu. Kauan nämä suhteet kesti? Mulla se kesti niinku vajaa vuoden. Okei. Iina skakista ulos noin. 4,5 vuotta. Oho, se on aika pitkä aika. Joo, mä olin seurustellut, kun mä olin 14. Okei. Niin. Mua niinku enemmän ihmetyttää tossa se, että jos sä oot 14-vuotiaan ruvennut seurustelemaan sen kanssa ja sä ootte 4,5 vuotta seurustellut, niin kuin ison tai silleen, että kuinka paljon sä kasvat ihmisenä ja se toinen ihminen pääsee oikeasti näkemään sen noin läheltä. Niin, jep. Mä olisin halunnut olla sun poikaystävä silloin. Mut kävikö teillä Et niinku olis. silleen, että kasvoitte erilleen vai... Niin mikä oli syy eroon? Tälleen suoraan ytimeen. No, siis. No siis se mun suhde oli sellaista, kun se oli niin nuorena, kun mä aloin seurustelemaan, niin sit se oli sellaista on and off. Se oli siis, mä erottiin varmaan 58 kertaa ihan oikeasti sen suhteen aikana. Mut en mä tiedä, se loppuero sitten päättyi siihen, että sankari sitten soitti mulle FaceTimein. Ja oli silleen, että joo hei, tää oli tässä. Että FaceTimella jätti. FaceTimeilla! Ja se jätti sut. Koska sen kaveri oli sanonut silleen, että jos sun mielestä toi suhde ei toimi, niin jätä se. Mutta se oli silleen sen kaverin kylässä, niin se frendi ei kyllä tarkoittanut sille sitä, että joo hei jätä se nyt! Nyt soita sille, Sitten sen jätä keskustelun se. jälkeen sä oot ottanut puhelimen. Iines, moro, mä jätän sut nyt. Kiitti, moi. Mä sain hyvän muuten vinkin tossa, että mun pitäisi nyt niinku jättää sut. Oikeesti. Saatte se vähän liian tosissaan. Entä Ibe? Mikä oli syy eroa? No kun mä en ole ihan varma itekään siis tämän sankarin mukaan, tai siis silloin kun me erottiin, niin syyhän oli siis, että mä en pysty rakastamaan sua kunnolla, että mulla on niin vaikeeta tällä hetkellä. Bullshit! Meni kuukausi, niin tää äijä sanoo mulle, että mä en vaan halunnut mitään tulevaisuutta sunkaan. Miksi noita ei voi sanoa heti? Eikö oikeesti, koska noi on semmosia asioita, jotka kuitenkin tulee loppujen lopuksi esille. Ja sit kun mä elän sen niin kun, mun elämän quote on se, että jos sä valehtelet mulle, niin se sattuu useampaan otteeseen, mutta jos sä sanot sen totuuden saman tien, se sattuu kerran. Eiks niin?
Siis mä en tajua, mikä äijil on. Ne luulee, että ne pääsee helpommalla sille, että ne vaan keksii jonkun tämmönen, että vika ei ole sussa, vika on mussa, että mä en vaan voi rakastaa sua tarpeeksi silleen, bitch, shut the fuck up, että me ei oikeasti olla tyhmiä. Sille toi on kuultu monta kertaa ja totuus tulee aina selville. Aina. Ja sit kun mekin oltais säästytty niin monilta eri riidoilta ja asioilta ja niin kun, silleen, että kun mä joudun jälkikäteen sit se niin kun, katsoa tämän asian niin kuin kokonaisuudessaan läpi ja käydä tämän asian sen kanssa niin kuin läpi, niin se olisi säästynyt siltäkin. Sen ei olisi tarvinnut selittää sitä sen enempää. Sen ei olisi tarvinnut kuunnella mun pään aukomista, jos se olisi vaan saman tien sanonut, että hei VTV ei mua kiinnosta enää, mene vittu. Niin silleen, jos mulle sanottaisiin suoraan, että mua ei kiinnosta enää, mä siis silleen, että okei, niin. yes. Niin, jos ei sua kiinnosta, niin sitten ei muakaan kiinnosta. En mä niinku yksin halua kokeilla tässä seurustella. Siis mulkin loppui yksi niinku, suhde tolleen vähän silleen, että se jäi auki just. Ja mulla kesti niin kauan päästä sit yli, koska mä olin silleen, mulla ei ollut niinku vastauksia siihen, vaan just se, kun se jäi tolleen. Niin, kun silleen, pää on täynnä kysymysmerkkejä, mutta sulla ei mitään vastauksia mihinkään. nimenomaan, että silleen, joko tee vaikka paskat, että mä pystyn niinku silleen laittamaan sen siihen piikkeen, mä pystyn miettimään, että hei, mutta tää teki tälleen, että ok, että tää on niinku ihan susi paska. Mutta sit kun sä et tiedä, mitä siinä oikein on tapahtunut, niin sit just tommoset kommentit. Ja silleen, että sä niinku pakosti jäät miettimään, että mikä tässä oli, Niin, koska sä tiedät, että se ei ole se syy. Että oisinks mä voinut tehdä jotain eri tavalla. Miehet. Tämmönen välihuokaus. Men. Jep. Mitkä oli sitten tämmösiä isoimpia red flaggeja, mitä te ignorasitte? Oh god. Vai onko niitä paljon? Antakaa tulla vaan. Siis kun niitä red flaggeja oli enemmän kuin niitä green flaggeja. Ja toi Mulla ei niinku on hävittänyt paskaruskeat silmät ja mä olin liian sinisilmäinen. Hei, se oli mun ensimmäinen suhde. Ja sit se oli sellaista, mun elämän aika silloin oli vähän sellaista rankempaa. Ja sit kun sä oot kasvanut siinä suhteessa, niin sit totta kai kun sä muutut ihmisenä koko ajan. Niin sit se oli semmonen, mikä se sana on? Siinä oli semmonen, mikä vittu se sana on? Mitä sä niinku... Mitä sä haet? Se Niin. niinku, ei kun nyt lyö siis aivan tyhjää. Siinä oli semmonen. Se ei ollut enää. Siinä oli, mut sit se ei ollut enää. Siis... Siinä oli semmoinen tunneside, tai se, mikä se vittu... Sä oot niinku, kun sä oot kasvanut ja ollut ihmisen kanssa niin kauan, niin sit se on itsestäänselvyys niinku sun elämässä. Niin, vai? ja sit siitä oli niinku, sit kun se oli koko ajan sellaista on and off, niin sit siitä oli vaikea päästä irti ja sit... Niinku sä et niinku tiennyt sille, että mitä se niinku on, tai sille, että sä koko ajan niinku, haluat tutkia niinku lisää, sä et halua päästä siitä niinku irti, vai? Niin. Kyllä mä koitan nyt vaan päästä sun päässä sisällä, mitä sä ajat silleen. Se sana oli mun päässä, mutta se niinku hävisi se sana. Siis... Joo, oota. Kop. No, jos mietit tällä, että kun sä aloit seurustella niin nuorena, niin sä et oikein tiennyt silleen periaatteessa elämää sen suhteen niinku ulkopuolella. Niin, toikin on. Niin. Että se oli niinku se tuttu ja turvallinen. Niin. Ja varsinkin jos on tuommoista on and off, niin sittenhän se on silleen vaikeeta repästä se vika niinku laastari silleen. Niin ja sit niinku, vielä että kun on lähtee sit tossa lopullisesti. iässä alkanut seurustelemaan. Et muutenkin kun on niinku, varsinkin tälleen naisena voin sanoa, että miehet nyt sitten niinku, me naiset ollaan vaikeita eläimiä, mutta ei ihan niin paljon kuin te kummiskaan. Et silleen niinku, tiiäks? Joo, en mä löydä sitä sanaa. Joo, vaan hiljaa. Mut sä voit kertoa niitä red flaggeja, mitä... Joo, anna tulla. No siis, no esimerkiksi tämä, mitä mä äsken teille selitin tässä off camera, että silloin kun me seurusteltiin vielä, niin hän oli Intissä. Voi intti. Intipojat, aivan. Ai, että kun oli ihanaa aikaa. Niin siis silloin kun se tuli sit lomille, niin kun, ja sit totta kai, koska me oltiin rakastuneita, niin piti olla sit niin kun koko lomat tietenkin niin kun kahdesta. Niin sit kun se lähti takas niin kun kassulle, niin minä siivosin sen huoneen. Minä vein roskat. Minä käytin niitten koiraa pihalla. Mä petasin sen sängyn. Mä pakkasin sen intti-laukun tai sen repun. Toi on niin iso red flag, mitä hittoa. Ja sit se on, syy kaikki tähän oli se, että kun mä oon lomilla, niin ei mun ole pakko tehdä mitään, niin en mä halukkaan tehdä. Miten sä pärjäät sit elämässä, kun sä pääset miten sä intistä? elät, jos huoneen siivoaminen ja roskien vieminen ja pakkaaminen on noin ylitse pääsemättömiä asioita, niin miten sä elät, Oh my jos God. ei ole pakko Niin mä mietin intin sitä, ulkopuolella? et ei oo pakko, että elääkö sun elämää silleen, että sulla on aina joku, joka pakottaa sua tekemään jotain. Niin, tai joku, joka tekee sun Missä puolesta. on sun oma niinku, Niin. halu? I'm not your mom.
Onko sulla jotain red flagia, mikä sulla tulee nyt mieleen? Mä Ines tiedän, että niitä on. Mä tiedän, että niitä on. Tulla, Mä en näen tiedä, sun mistä mä silmistä. pystyn aloittamaan, koska ne on niin... Ehkä ne pahimmat voi jättää pois Jättää tästä ne näin pahimmat ihan vaan, pois. että ei nyt niinku traumatisoida koko Tulee niinku Suomea. YouTube-bännit. Siis niin No. tulisi. Legit. Siis, no... Otetaan nyt ensimmäisenä vaikka siihen, että se oli tosi... Ottakaa tänne näin. Et sillä oli ihan järkyttävä siis peliriippuvuus. Siis niinku tietokonepeli, tietokone, ihan joo. sama mikä peli. Ja sitten myös uhkapeli. Eli kaikki. Eli siis Joo, kaikki, siis mitä sä ihan pystyit kaikki. pelata, niin se oli addiktoitunut. Joo, Okei. siis ihan hirveä. Ja sit se oli tosi kiva, niinku, mä oon hengata mun poikaystävän kanssa. Niin mä siis varmaan yli vuosi meidän suhde oli sellaista, että mä istun siinä sen sängyllä ja katon, kun se pelaa. I know that. I know the feeling. Sitten, että hei kiva. Sitten mä yritin, koska mä halusin, että niinku, tää selkeästi nyt tykkää tästä pelaamisesta, niin mä haluan sit niinku katsoa, kun se sit pelaa. Niin silleen Et jotain, supporttaa. et mä sit yritän olla jotenkin tässä yhdessä, tässä olemme, kummiskin. Niin. Ois edes antanut konsoli sullekin. Niin sitten mä aina katoin, mikä se on? Onko se Discord? Mm. Joo. Niin mä sieltä niinku kattelin aina, siis siinä se sängyllä, koska mä en mahtunut sen viereen, niin mä katsoin siitä koko ajan, kun se pelasi. Sitten tolleen tuntia niinku kausia vaan koko ajan silleen, että sit mä olin, että mennäänkö ulos? En mä pysty. Ei pysty, kun nyt on Siis matsi kesken ja... Ja sit sillä oli niin raskasta oikeesti, kun kyllähän se pelaaminen ja se istuminen vie sun kaikki voimat. Niin hän ei pystynyt kävellä vessaan kuselle, kun hänellä oli siis 1,5 litran kokispulloja täynnä kusta siellä huoneessa. Oh my god! Ja siis mä oon kuullut, että tää jatkuu vielä tähän päivään. Oh my god! Ja sen äiti tyhjeni niitä, kun mä olen siellä. Ja mä olin vaan, että juu, no niitä, okei. Ja mä oon Niin vaan siis se mutsi tulee koputtaa silleen, että hei, on pissapullo täynnä. Sitten tulee hakea, okei, mä tuon sulle kohta tyhjän. Ihme, että sillä ei ollut joku niinku collection silleen täyttyneitä pissapulloja. Oh my god. Se asui siinä huoneessa vielä sen pikkuveljen kanssa. Ja se ei ole silleen kuin ehkä 3 vuotta sitä nuorempi. Niin siellä oli myös senkin kusipulloja. Et ei tiedä nyt kenen pissaa tää nyt sit löytyy. DNA-testillä siitä, että kumpas tää on. Ihme, että se ei hoitanut sulle omaa nurkkaa, missä on sun pissapullo. Kultsi heitäs. Sellainen, tiiäks, matkapönttö, mikä otetaan johonkin retkelle mukaan. Mä en oo ikinä kuullut tommoista. Siis mä ajattelin oikein jotenkin, että sä oot pääsemässä siihen, että just tommoset, meillä oli mökillä kanssa tommoset niinku pissajutut, mitkä Niin. sit käy tyhjentämään. Mä kelasin silloin ehkä joku semmonen, mutta pulloihin kusee. Otetaan Ja siis 5 kusiko se minutes. samalla, kun se pelasi? 5 minute hacks. Joo. Mitä sanoo se kaveri, kun se pelaa? Sorry broidit, oottakaa, mä en pysty nyt hyökkää. Sori bro, mä tuun ihan just, mulla on nyt tässä vähän kiire. Ihan järkyttävää oikeesti. Mulla menee ihan kylmät väreet, että tulee ihan fyysisesti huono olo, kun mä mietin tota. Sano vielä, että tää ei ollut pahin. Ei todellakaan. Oh my Siis God. tää oli alkulämmittely tätä. Hei, no niin, nyt No nyt päästään vauhtiin. Mitäs muita? Siis siellähän oli siis myös huone siis täynnä noita mällipapereita. No, Silleen pitkin, se roskis siis niinku pursus niitä. Sitten siellä oli rottia, niinku Nuuska. nuuskarotteja. Mä kelasin Elvi niin mä Rotti juoksen, wow, tätä mä en oo kuullut. Joo, mut siis niitä oli silleen, ensinnäkin sen koko se pelipöytä oli täynnä niitä rottia. Ihan siis silleen, että sen piti siis fyysisesti liikuttaa niitä sivuun, että se pystyy pelaamaan. Että. Et siinä oli semmonen vuori. Sä ois voinut rakentaa talon niistä. Se olisi siis ihan Vähän oikeesti. kuolaa sinne väliin. Niitä heiteltiin silleen, varsinkin se sen pikkuveli, niin ottaa sen tolleen freesisti huulesta ja heittää seinään. Sitten se on niitä seinilliselle, että ihana semmonen taideteostaulu siellä. Hyi hitto! Mä oon shokissa. Siis niin näästi. Mä en ehkä ikinä enää sano, että mun kämppä on sotkunen, koska siis... Joo, älä. Sitten se äijä ei osaa imuroida. Siis teette silleen... Siis mun tuli niin iso siitä, kun mä katsoin, kun se imuroi. Sitten meinasin vetää siis sitä turpaan, kun se näytti niin säälittävältä. Kun mä laitoin sen siivoon sen huoneen, koska se oli niin paskanen, että siis siellä varmaan siis... Sä hengität siellä 10 minuuttia, sä kuolet. Ihan oikeesti. Niin sit sillä oli niinku semmonen
Semmoinen iso imuri. Silleen, että siinä Onko se sellainen, mitä vedetään niinku perässä? Joo. Joo. Niin se pitää sitä kädessä. Siis niinku Sitä ilmassa. ilmassa ja imuroi. Mä oon silleen, että Joku please auttakaa, oh my god. oikeesti. Tää on niinku tällainen Mitä julkinen sä anteeksipyyntö kaikille, ketkä tietää tämän ihmisen. Sitten kun sä luuttus niitä lattioita, ei siitäkään tullut hevosta koskaan. Mä olin silleen, että ei, oh my god. Miten sä selviit, jos sä ikinä muutat yksin? Miten sä selviit? Asuukohan se vieläkin kotona? Ei, mä kuulin, että se on muuttanut omilleen. Mä en halua tietää, miltä sen kämppä näyttää. Hyi että. Miettikää, miltä siellä haisee, kun se availee niitä kusipulloja. Ja Siis toi voi olla varmaan siis Siinä niin paha haju. kaatunut semmonen kusipullo. Mä muuttaisin. Siis ei kun ei. Ei. No niin, viimeinen niitti. Se oli Kun siinä. toi on varmaan niin paha haju, että se haisee siellä rappukäytävässäkin. Kelaa sun naapuri on se, että mä menen käyttää vähän tässä mun Pomeranian koiraa. Ja sit on Kellokaa, kun ne tulee koputtaa joku päivä. Hei, täältä sun kämpästä tulee aika vahva kusihaju. Siis niin aika asuuko täällä norsu? Onko täällä, siis meillä on tullut semmoinen huoli-ilmoitus, että täällä haisee, että joku olisi kuollut. Me tultiin tarkastaa, että onko täällä ruumiita. Kusipulloja. Se on vaan se oven ova. Ihan Never mind. hirveetä. Tässä on nyt niinku next level peliongelma ja tossa vaiheessa olisi pitänyt kyllä tajua hakea itsellensä apu, jossa kuset pulloon ja sun äitis joutuu niitä tyhjentää ja sun pikkuveli seuraa perässä. Niin, älä. Niin kuin se näytät tosi hyvä esimerkki. Sitten se ei ikinä käynyt koulussa. Ei ikinä. Oh. Ja sitten sen pikkuveli vaan tietenkin seuraa jalanjäljissä, että no sinäkään et käy, minäkään sitten. Ollaan Kelan pummi ja kummatkin sit yhdessä käsi kädessä. Ja, mutta siellä oli paljon näästimpiäkin asioita siellä Oh my huoneessa. god, mä en halua kuulla lisää. Mitä sieltä löytyi? Anna tulla. Sen, kerran sitä siivoilin sitä sen huonetta ja tälleen kattelin ja mulla tippui joku sinne sängyn väliin, niin kuin sinne taakse. Mä kumaruin ja katon sinne sängyn alle, niin siellä on semmonen ihan vitun iso munapumppu. Mä oon eka silleen, että oh. My god. Sitten se oli, että joo, ja mä käyttelen näitä tässä tälleen välillä. Mä oon vaan se, että okei. Sitten se kerran käytti sitä sen vitun pumppua joku puoli tuntia putkeen, että se turpos sen kulli turpos siis sellaiseksi luumun näköiseksi. Siis sellaiseksi siis se oli niin iljettävän näköinen. Sitten sitä rupesi pelottamaan, että se tippuu irti. Ja se oli täysikäinen. Et sit, kun sitä pelotti, että se tippuu irti, niin hänen äitihän se oli jossain lähihoitajakoulussa, niin sen piti pyytää se äiti sinne huoneeseen ja katsomaan sitä sen luumun näköistä kulliaa. Et äiti, mitä mä teen? Kuolenks mä? Ja Äiti, auta, kato mun pippeliin! What the fuck? Mitä? Mä en pysty kelaamaan että jos oma niinku poika olisi silleen, Niin. että äiti, tuuks käymään mun huone? Sitten istut siellä tälleen niinku munalevällä. Humppa toisessa kädessä. Äiti, auta! Ja kelatkaa 4,5 vuotta. 4,5 vuotta. Tapahtuu. Joo, mä olin, joo, mä en tiedä kertooko tää enemmän niinku musta ihmisen vai niinku. Varmaan vähän kummastakin. Sano vielä, että se otti kuvan ja lähetti jollekin, että kattokaa. Ihan salee. Ihan siis. Ei sentään. Okei, tää nyt kertoo, että Ines on red flagien ignoraamisen mestari. Maailmanmestari. Siitä Olympialaisia ensi vuonna. Ja kelasin, kun tulee niinku red flagia jotain silleen, että joo, no se epäkunnioitti mua koko ajan. Ja se oli ilkeä ravintolassa niille asiakaspalvelijoille. Anteeksi. Pulloa ja mällipaperit pitki huonetta. Ja... Mut silleen, että mä luulin, että mun eksän niinku, peliaddiktio oli paha, mut siis Toi on next level. toi on niinku oikeesti siis hyi. Se sai sen äitin addiktoitua siihen. Häh? Siis pelaamiseen? Siis tuhkapelaamiseen. Sano vielä, että se mutsikin kusee pulloihin. Ei sentään. Silloin varmaan, se on upgradeannut varmaan sit niinku sellaiseen niinku pottaa. Joo. Siis sen äiti sitten yhtäkkiä halusi testata sitä pelaamista, niin sitten se pelasi melkein kaikki sen miehen rahat. Siinä meni varmaan kuin 400 euroa sit itselläkin. Oh my god. Mä olin vaan silleen, että oh my god. Siis tää ongelma vaan niinku siirtyy ihmisestä eteenpäin. Siis Kulkee herranjestas. Siis luulis nyt, että oma äiti olisi nähnyt niinku vierestä, kun poika niinku pilaa oman elämänsä. Ja, hei, mäkin haluan kokeilla. Mäkin haluan pilata eikä elämäni. sä miettimään, että tää on niinku tosi hyvä idea nyt, että mustakin tulee uhkapeliaddikti. Niinku mitä?
Suvussa kulkee nyt jotain. Todella väärää. Ei siis, se oli niin sairas se porukka, et ei hyvää päivää. Huhhuh. Mutta onhan siitä vielä muitakin lisää siitä äijästä. Herranjestas. No, haluatko Onko sulla jotain väliä Niin, tähän? Iida, haluatko avaa Sun sun väliin tähän vähän. väliin? No mulla on tosta niinku uhkapelaamisesta niinku ehkä sen verran, että no siis siitä kun me ruvettiin seurustelemaan, niin meni ehkä 5-6 kuukautta, kun sitten tämä niin kun asia, mistä mä puhun, niin tapahtui. Mutta siis mä tiedän sen, että se on uhkapelannut paljon enemmän niin kuin aikaisemmin, kun me ruvettiin seurustelemaan. Mutta siitä niin kuin pisteestä, kun me ruvettiin seurustelemaan, meni 5 kuukautta about ehkä eteenpäin, niin siis se oli niin huonossa, niin kuin sen rahatilanne oli siis siinä pisteessä, että sen velkaa kertyi joku 6 joku siis 6 tonnia, 7 tonnia, 8 tonnia, niin siis velkaa. Ja sen äiti ja sen äiti maksoi ne tolleen pois yhtenä aamuna. Mut hauskaa tästä tekee se, että se äijä on edelleen mulle 1700 € velkaa. Ei fresh. Kela, että sun mutsi maksaa sun uhkapelaamis niin kun velan pois, mut sitten kun sun pojan eksä laittaa sulle viestiä, että hei BTV, sun 21-vuotias poikas on muuten mulle 1700 € auki, niin sä et tee asian eteen niinku mitään. Et siis, tai enhän mä tiedä, mitä kulissien takana on tapahtunut. Et en mä tiedä, onko se niinku antanut vyöllä perseelle vai mitä se on tehnyt, mutta siis niinku, et ei ole kuulunut rahoista ja tästä on nyt kohta vuosi, kun me ollaan erottu. Ootteko te keskustellut tästä? No. Ei varmaan vastaa. Ja mä oon siis tehnyt tästä rikosilmoituksenkin, mutta mulla tuli just siis pari päivää sitten, tuli siis kirja, että asiaa ei viedä syyttäjälle sen takia, koska meillä on kuulemma vaan riitaa. You know. Miten ne perustelee sen tolleen? Niin. Sille jäbä on velkaa melkein 2 tonnia. Eikä Eli kuulu riita mitään. vaan. Joo, Eikö ja toi sit kun mä oo vielä... niinku varkaus? No vaan taskurahaa. Tiiäks, bro, tossa on mun viikon ruokaostokset, niin eihän se niinku Ei se paljon mitään. paina. Niin, ei tosiaan. Siis mä en niinku, siis en mä ymmärrä. Ja sit mä siihen rikosilmoituksenkin laitoin vielä sen, että mulla on siis jäänyt vaatteita sen luokse, joka tekee tästä vielä hauskempaa, koska silloin siinä päivänä, kun me erottiin, niin no ensinnäkin se jätti mut autossa, kun me oltiin tulossa kaupasta. Sitten se jätti mut keskelle jotain peltoa. Ei siis mulla ei ollut mitään hajua, että missä päin Suomeen mä olen. Se jätti mut keskelle peltoa, koska mä siis sanoin silleen, että mä haluan saada raikasta ilmaa, että mä en pysty olla täällä autossa, että niinku mä meinaan lyödä sua. Mä avaan sen oven. Mä laitan sen oven kiinni, mä niinku oletan, että mä vähän tästä niinku haukon happea. Niin ei tää äijä ajaa pois. Oh my god. Jättää mut mulle tuntemattomassa kaupungissa keskelle jotain, siis kirjaimellisesti keskelle peltoa jollekin dösarille. Sitten mä istun ja vaan siis niinku, kun se, että mä en niinku osaa prosessoida, että mitä siinä on niinku tapahtunut. Että mä menetin just mun poikaystävän. Se niinku kirjaimellisesti jätti. Niin. Kirjaimellisesti. Joo, no sit se tiiäks niinku, mä luulen, että siinä vaiheessa on sit varmaan soittanut sille sen mut silleen, että joo BTV, minä ja Ibe erottiin. Niin Sen tohon pellolle. Niin, sen äiti soittaa mulle, että Iida, missä helvetissä sä olet? Oi, tää oli jossain pellolla. Niin, se on silleen, että missä sä oot? Et, niinku, et, Se on pari puuta. tää henkilö X soitti mulle, että missä sä olet? Mä oon silleen, en mä tiedä, tossa on K-Market, mutta en mä tiedä, missä mä oon. Sitten menee, tiiäks, joku ehkä 15 minuuttia, koska siis tää äijä ajoi totta kai sen mutsin autolla, koska eihän sillä nyt ollut varaa omaa autoa. Niin se, tiiäks, ajo himaan, niin ne vaihtoi niinku, tiiäks, kättelystä silleen, että se äijä menee niinku takas himaan, niin sen mutsi on silleen, että joo, mä käyn hakea tuon sun ex-tyttöystävästä tuolta pellolta. Se mutsi tulee hakea mut siitä. Me istutaan sen kanssa 2 tuntia autossa, while mä huutoitken siinä vieressä ja on ihan siis psykoosin partaalla, ja sen mutsi haukkuu omaa poikaansa, siis kusipääksi. Se on mulle, tiiäks, kun mä olin totta kai, kun mä olin just eronnut ja mä olin rakastunut siihen, niin sit mä olin silleen, että mä otan sitä niin kauan, kun mä vaan voin, jos se ikinä tulee takas, mä lupaan, mä otan sen saman tien. Niin sen äiti on silleen, että et helvetissä ota. Se niinku kirjaimellisesti sanoi mulle silleen, että jos sä kosket tohon kusipäähän enää ikinä, niin siis ei hyvä heilu. Et kelaa, että sun oma mutsi puhuu susta tolleen, että sä oot kusipää ja että suhun ei kannata koskea. Ja sit se sanoi mulle, että jos tää ikinä yrittää tulla niinku takaisin, niin please käänny ympäri. Mä oon silleen, että joo. Nykyään mä ymmärrän ton, koska mitä helvettiä.
Ja sit mä oon myöhemmin, siis mä oon keskustellut tästä asiasta. Meillä siis yhdessä vaiheessa, tuossa vuodenvaihteessa, meillä oli silleen, että me niinku ehkä viikon ajan silleen snapattiin ja niinku puhuttiin silleen ihan kuin jotkut tuttavat. Että ei ollut silleen mitään beefiä, mutta sit se rupesi taas niinku provosoimaan ja yritti päästä ihon alle. Ja sit kun mulla oli silloin juttua jonkun uuden kanssa, niin sitten se haukkoi sitä mun uutta, vaikka se ei tiennyt kuka se on. Niin sit silleen, sit mä estin sen joka paikassa ja sit se vaan sanoi, että kun mä sanoin silleen jotain, että mä olin ihan rikki. Että siis mun oma veli tuli joskus mun huoneeseen silleen, että Iida, älä tee itsellesi mitään. Että se oli ihan kusipää, että älä please tee itsellesi mitään. Mun veli tulee mun luokse, koska se pelkää, että mä teen itselleni jotain sen takia, että mä olin niin rikki siitä asiasta. No. Ja sit se oli se, että no, mutta en mä tehnyt mitään väärää. Mä oon silleen, se, että sä eroot jostain, se ei ole niinku, ei se ole lailla kielletty, mutta se, että sä jätät sen keskelle peltoa. Kyllä sulla on nyt velvollisuus saada se turvassa jonnekin. Niin, mutta ei, kun mä jään yksin tuntemattomassa kaupungissa. Mä kirjaimellisesti istuin siinä maassa ja silloin kun oli kesä, oli ihan saatanan kuuma ja mulla oli musta teepaita, niin sit siihen tulee, tiiäks, joku mamma tulee siinä vastaan ja se on silleen, että voit sä mennä tohon niinku varjoon istumaan. Ja se oli siis, tiiäks, kun mulla vaan meikit valuemaan aivan rikkeästi. Se on että voit sä rakas kulta pieni mennä tohon varjoon, että sä et saa jotain niinku lämpöhalvausta. Ja sit se oli silleen, että mä voin heittää sut mihin vaan. Mä vaan, ei kun mulla on kyyti tulossa. Mut mä en tehnyt mitään väärin. Oh my god. Tästä tulee kyllä nyt ihan hulluja storeja. Mä en ollut varautunut ollenkaan tämmöiseen. Juu, en mäkään. Oli, joo. Semmoiset red flagit sieltä. Kyllä toi kusipullo voittaa. Kusipullo voittaa pellon. Juu. Oliks vielä jotain muuta? No, Sä oot nyt hetken kerännyt ajatuksia. sillähän oli kusipulloaddiktio, oli peliaddiktio. Silloin oli myös semmoinen addiktio. Tunkea siis asioita sen perseeseen. Nonni, sieltä se tuli kirsikkana kakun päälle vai kirsikka perseeseen? Juu. Siis apua nyt kaikille katsojille ihan vaan tiedoksi, että me ei todellakaan pelleillä tai silleen niin kuin, ei haluttaisi nauraa näille asioille, koska tämmöiset ongelmat niin kuin, on todellisia ja silleen näihin pitää hakea apua, mutta herranjestas. Mutta tää on niinku oikeastaan menee naurettavaksi, että miten ihmisellä voi olla noin monta ongelmaa. Eiks niin? Se on, joo. On toi vähän piipi päästä. Vähän, siis ihan pieni haava on tuossa ohimolla. Mitä sinne pyllyyn on joutunut? No siis se tykkäs suihkulastan tunkea sinne. Oh my god! Tää on joku perheen oma, tiiätsä. Kaikki... Mä ajattelin, että täältä tulee joku vaan perus dildo, mut On se sellaisenkin. No, totta kai. Sellaisenkin. Siis kenen kanssa sä oot ollut? En tiedä. Mut joo, niin niin. Sitten se niinku, se suihkuletku, ei silleen, no tietenkään se suihkupäätö, se on, wow. Mut siis niinku, se kierrätti sen jutun siitä pois ja sitten tunki sen letkun sen perseeseen. Sitten se laittoi sen päälle. Ei! Ja sit se pasko 1,5 tuntia vaan vettä. Sit se kertoo näitä aina mulle kasuaalisesti, että joo, Iines mä tungin just suihkuletku mun perseeseen, mulla sattuu vähän pyllyä. Well, no fucking shit! Miksi sä kerrot noita? Kun mä sanoin yhdessä kohtaa, mä olin vaan se, että älä please kerro näitä. Mä en halua tietää, mitä sä teet yksin. Mä en halua. Please, mä mieluummin kuolen. Siis ei, mä en halua. Noi tulee mun painajaisiin. Varmasti vähintään. Kaikki Toi on on niinku next meidän. level suihkuletku ja vielä päälle se suihku. Niin. Kelaa. Miten se on niinku kuva? Miten sä mietit? Ja mistä toi ajatus on niinku syntynyt, on mun kysymys, että miten sä oot ollut silleen, että Oi, you know what, hell yeah. Nyt on hyvä idea. Ei silleen, ihmisillä on outo juttui, mitä ne tekee. Kaikilla on omat fantasiat. Mut pidä ne itselläs. Niin. Ei, kun mua rupesi pelottaa, niin kun mä olin siellä vessassa, ihan sama mihin tavaraa mä koskin, joka oli vähän soikea. Tää on perseessä. No. Kantaa semmoista desinfiointiainetta mukana. Sellainen hasmat puku koko ajan päällä siellä. Sitten se myös Niin nää jatkuu, no niin. Joo. se myös tunki sen äitin meikkisiveltimen sinne niinku kullireikään. Tää vaan niinku pahenee. Mä oon koko ajan uuden jutun kohdalla. Mä mietin, että tää voi mennä pahemmaksi. Mutta tää menee koko ajan pahemmaksi. Siis Joo. eiks toi satu?
Kyllä se sanoi, että se vähän sattui. Ja sä oot ollut silleen, ei Venä, tää sattuu, mutta jatketaan vaan vielä vähän. Mutta sit ällöttävintä on se, että sen jälkeen... Oikeesti. Sano vielä, että se meni laittaa sen normaalisti takas äitin meikkipussiin. Varmaan. Mut siis varmaan nuolaskin sitä varmaan. Mut siis sit sieltä tuli niinku sen jälkeen, varmaan viikon sen jälkeen, sen incidentin jälkeen, niin sieltä tuli sit sellaista majoneesin näköistä mätää. Se on jotenkin tulehtunut sinne. Miksi sä teet itelles noin niinku ihan oikeesti? Siis ton pitäisi olla niinku joku, tiiäks, self-harm juttu. Legit. Tiiäks, toi on silleen niinku synonyymi silleen, että haluan tappaa itteni. Koska Tungen niinku mitä? siveltimiä mun pippeliin. Niinku, oh my god. Kelaa, kun toi tilanne olisi oikeesti mennyt siihen, että se olisi jouduttu leikkaa irti. Kelaa! No, Oh lord. I mean, could have seen that coming. Hyi että. Siis Joo. mitä? En tiedä. Ja mä oon ollut silleen, että oh my god, sä oot mun unelmia-mies. Tapa itteni. Oh my days. Joo. Pitäisikö nyt alkaa wrap it up? Mä en halua kuulla edes. Joo, musta tuntuu, että ne seuraavat, niitä ei voi edes kertoa, koska ne on siis niin wild. Oh my god. No tässä oli ehkä ihan tarpeeksi. Mulla ainakin tuli monta oksennusrefleksiä. Mulla kestää varmaan niinku kuukausi sulatella tätä kaikkea. Että Niin mulkin meni, kun mä ekaan kertaa enää kuulin. Mä en oo vieläkään toipunut. Siitä eksistä, jos haluatte part 2, niin otetaan nää tytsyt uudestaan Kyllä vieraaksi. niitä löytyy lisää vielä, ei On hätää. kyllä vielä wildempia tarinoita, mutta tässä ei pysty Ei enää. pysty enää. Ei pysty enää. Nyt ei pysty tällä kertaa Liian enää. hapokasta. Joo, hei, toivottavasti, että nyt saanut elinikäisiä traumoja tästä. Mä ehkä sain, mutta se on ihan okei. Whatever for you. Kelaa me kaksi. Me ollaan käyty tää läpi. En edes halua kuvitella. Kelaa, kun sä saat sen soiton, että Frida. Mä tungin just siis suihkulasta mun perseeseen. Siis oliko se suihkulasta vai se niinku... Siis se, se pää, se... Siis pide suihku Niin. vai? Ei vaan, siis tiedätkö, millä sä lastaat? Siis molemmat on tunkenut sen suihkuletkun ja suihkulastan. Lastan. Niin. Niin sinne meni molemmat. Okei. Täällä on silleen, mitä sinne ei ole mennyt? niin, no se on ehkä enemmän se kysymys, mitä siellä ei ole Se lista on ollut. ehkä lyhyempi. Niin, on. Siis... Noniin, nyt alkaa jutut menee liian villiksi. Meidän on pakko nyt lopettaa. Kyllä. Kiitos, että tulitte meidän vieraaksi. Oli erittäin... Mä meinasin sanoa, oli erittäin ihana kuulla näitä, mutta siis mielenkiintoista. Mielenkiintoista, kyllä. Aina oppii uutta. Onko teillä jotain, mitä te haluaisitte sanoa tähän loppuun vielä? Jos yksikään näistä ilmenee teidän suhteessa, niin juokse kauas pois ja kiljuen mieluiten. Niitä mun tarinoita, niin ne olisi jo niinku eka... Siinä kusipullon kohdalla, niin ne olisi silleen... Never mind. Moro. Tää oli tässä. No oli niinku walking red flags, niinku kirjaimellisesti. Älä. Mä niinku heilutan punaista lippua. 4 täällä. Jep, noniin. Mutta kiitos Ines ja Ibe ihan sikana, että halusitte tulla vieraaksi ja kertoa nämä teidän kokemukset meille. Kyllä. Olkaa hyvä. Kiitos. Me ehkä jäädään odottelemaan tänne part 2. Kyllä. Me koodaillaan Loki niin mäkin. sitten. Niin mäkin. Varmaan aika moni siellä kans. Kommentoikaa part 2. Se jää nähtäväksi. Ja kiitos meidän kuuntelijoille kautta katsojille, että joka maanantai jaksatte tulla tänne kello 6 katsomaan meidän höpöttelyitä. Se merkkaa meille ihan sikana. Kyllä, komppaan 100%. Ei kai siinä, se oli siinä, näkemiin. Kiitos kuitti, nähdään taas maanantaina. Jep, heippa!